Torstai, aamupäivää. Keitetään vähän porkkanoita ja pottuja. Ja pannu sinä oottaa, että no kiehuntaa, no kypsyy vähän enempi. Niin. Sitten paastetaan uunilenkki. Onko tää uunilenkki? On tämä kartanon. Natsisivaasta. On tää parempaa kuin ekstra uunilenkki. Paljon parempaa. Semmonen ja ainakin yksi puoli paastetta tuonne joukkoon. Aika paljon tuli, mutta ei se mitään. Tästä se kehkeytyy tämä homma. Kuusasta pakkasta ja lunta ei juuri mitään. Tänään pottumaisia porkkanamaisin tunnelmi täältä tähän. Ja päivän jatkot, pyhäpäivän jatkot. Heipä heipä.